ensimmäinen manga, mikä me koskaan ostin tai pyysin äitin ostamaan. Tää ilmestyi vuonna 2005 ja minä olin silloin 11, 12, riippuen missä kuussa tää on ilmestynyt. Enkä silloin todellakaan tiennyt, että mitä manga on, mikä tää on ja että tää on kakkososa. Muistan, minä näin tän kannen R-kioskilla ja se vaan oli niin hieno, että minun oli pakko saada tää. Ehkä yksi syy oli myös, että päähenkilön nimi on Kyoko Suomi, mikä on musta tosi hämmentävää. Muistan, mä näin tästä mainoksen jossain. Ehkä Akuankassa. Ja mä olin siinä jo silleen, että miksi tän nimi on Suomi? Miten se liittyy Suomeen? Mutta sit kun tätä luki, niin sain selville, että no eihän se mitenkään liity Suomeen. Niin kuin sanoin, en tosiaan silloin tiennyt yhtään, että mitä manga on. Joten oli tosi hyvä, että täällä kirjan lopussa viimeisellä sivulla on stop, seis. Tämä on mangapokkarin viimeinen sivu. Aloita lukeminen toisesta päästä, niin pääset mukaan Kyoko-prinsessan ihmeellisiin seikkailuihin. Olen silloin hyvin hämmentynyt, että miten tätä luetaan. Ja koska tää oli kakkososa, tai on kakkososa, niin se teki tästä kaikesta vielä hämmentävämpää. Kattokaa nyt tätä taidetta. Miten olisin voinut vastustaa 11-12-vuotiaan?
Onko se tää? Onko se tää? Vai kuka se on? Vaikka nyt kun katsoo, niin totta kai se on tämmönen. Tässä on myös hienosti esitelty tyttöjen mangaa vihdoinkin Suomessa. Pitelet käsissäsi Time Stranger Kyoko manga-sarjan toista kirjaa. Kaikkiaan Kyoko-pokkareita tulee ilmestymään 3 kappaletta. Kyokon rinnalla jatkavat Ranma-puole ja salapoliisi Konani tuttuun tautiin. Kyokon rinnalla ja salapoliisi Konani tuttuun tautiin. Kirjoitusvirhe. Hyvä bongata näin 17 vuotta myöhemmin. Time Stranger Kyoko on shoujo eli tyttöjen manga. Tässä kakkososassa on 5. luku, ehdottoman ihan rakkauslaulu. 6. luku, aavikkovaltakunta, vesiparatiisi. 7. luku, rakastan, onnettakuen suojelen. 8. luku, prinsessaan kaksoiskappale. Ja 9. luku, kuinka monesti meitä yhdistävä side katkeaakin, solmin sen aina uudestaan. Käydään nyt vielä läpi nämä päähenkilöt. Kyoko Suomi. Maan kuningaskunnan prinsessa. Time Stranger. Strangereiden johtaja etsii muita kykeneviä. Prinsessa Ui. Nukkunut syntymästään lähtien, Kyokon nuorempi kaksoissisko. Maan kuningas. Maan kuningaskunnan kuningas, Kyokon isä. Chokole. Kuninkaan lemmikki. Kissa-androidi. Hankalaa sanoa R. Tälleen kuiskaten. Kissa-androidi. Sakataki Jin. Lohikäärmen kanssa prinssi. Kyokon henkivartija.
11-12-vuotias minä olin hyvin hämmentynyt, kun seuraavaksi sanotaankin, että Karenilla on poikaystävä. Olen, että kuka on Karen ja miksi siellä on poikaystävä? Oletta, jos tää nyt on Karen, miksi siellä yhtäkkiä on poikaystävä, kun se just sekunti sitten sanoi, että se pelkää poikia. Puhekuplien määrä jo heti alussa. Taikasauva tai mikä ikinä se nyt olikin. En muista miksi sitä kutsuttiin tässä. Sekin puhuu. Liian vaikeeta oli minulle ymmärtää. Kyllä mä silti selailin tätä Eastelin kuvia. Yritin ymmärtää. Muistan miettineeni sellainen, että jonain päivänä, kun mä oon vanhempi ja fiksumpi ja kun saan ekan osan käsiini, niin jonain päivänä me ymmärrän, mistä tässä on kyse. Ja jotenkin me onnistuin missaamaan myös sen kolmososan. Ja vuosia minulla oli vaan tää kakkososa. En muista enää minä vuonna me sitten lopulta jostakin löysin ykkös- ja kolmososan. Saattoi ehkä jopa olla, kun muutin opiskelemaan yliopistoon. Ei, silloin me ostin suomenkielisen ykkös- ja kolmososan. Joskus aiemmin me olen ostanut ne englanniksi. Joten nyt minulla on suomeksi tää kokonaan ja englanniksi ykkös- ja kolmososa. Ehkä me vielä jonain päivänä myyn ne pois. Mutta joo, se päivä tosiaan tuli, kun me osasin lukea mangaa ja ymmärsin. Mä muistan, mä rakastin tätä piirustustyyliä. Rakastan edelleen. Ja kun mä opettelin piirtämään, niin mä kopioin täältä paljon kuvia.
Kiitos kun katsoit tai kuuntelit. Muista